on juuret paitsi Käkisalmeen, niin myöskin Koivistolle. Että me ollaan Tatukanssa niin 100% karjalaisia. Ja kun me on naimisissa kainuulaisen kanssa, niin pojista taisi tulla tietysti vähän savolaisiakin sitten. Eikö se tämä sekoittuminen mennyt sillä lailla. Mutta hyvät kuulijat, tämän seminaarin otsikkona on juuret. Ja jotta yhdessä vähän matkattaisiin niihin tunteisiin ja niihin merkityksiin, joita sisältyy rajan taakse jääneeseen kotiin, niin luen katkelman matkakertomuksesta, jonka kirjoitin äidille meidän ensimmäiseltä yhteiseltä matkalta Käkisalmeen toukokuun alussa vuonna 1990. Meidät majoitettiin tuolloin perheisiin ja kohdassa, josta pian lähdemme liikkeelle, olemme jo hyvin lähellä äidin kotia. Matkavaatteet vaihdettua, kerroimme isäntäväelle, että lähdemme katsomaan äidin syntymäkotia. Isäntä lähti itse oppaaksi. Kävelimme aseman suuntaan. Tuosta sen tien piti lähteä, mutta missä se nyt on? Isäntä selittää. Asema on tuolta päin, 300 metriä. Poikkeamme pienelle sodan tielle. Täältä päin sen täytyy olla, mutta kaikki paikat näyttävät niin vieraat. Äidin silmä hakee kiintopisteitä, mutta ei löydä. Ja silti, aivan varmasti, täällä se on. Tiedämme, että kotimökki on pystyssä. Naapuritytöt ovat käyneet sitä edellissyksynä katsomassa. Tosin he olivat sanoneet, että sitä on melkein mahdoton löytää. Jatkamme eteenpäin. Äkkiä äiti tunnistaa tiepuolesta kallion, joka aikanaan oli 2 talon välissä. Se on pusikon peitossa, lähes huomaamattomissa, mutta siellä kuitenkin. Oikealla tiellä ollaan, nythän on siitä aivan varma. Tien vasemmalla puolella näkyy talo. Tuo se on, sen täytyy olla. Vai onko? On, kyllä se on. Mutta se on toisen talon takana. Tieltä pääsee sinne vain tuon talon aidatun pihan poikki. Eivätkä talon portit aukea, vaikka isäntämme selittääkin, mistä on kyse. Joudumme kiertämään. Kuljemme parikymmentä metriä eteenpäin, mutta vastassa on hetteikkö. Sitä kautta ei ainakaan pääse. Palaamme takaisin. Toisellakin puolella on hetteikkö. On palattava vieläkin pitemmälle. Tässä puitiin lapsena. Tähän nousi keväisin Vuoksen vesi, kertoi äiti. Nyt se kasvaa käsivarren paksuista pajupusikkoa ja heinää. Ja pensaiden välissä lilluu kellertävää limaista vettä. Hetteikön reunassa on kaupungin hiilivarasto. Se portti on kiinni, mutta isäntämme pujottautuu sen raosta alueelle. Sellainen perästä. Nyt on enää 100 metriä edellä. Lähestymme taloa vähän epäillen. Onkohan se sittenkään oikea? Mutta äiti on vain. Se on hänen syntymäkotinsa. Tosin sen ympärille on rakennettu kummallisia hökkeleitä. Tulemme portille. Vastaan tulee iäkäs nainen ja muuta väkeä. Isäntämme selittää taas. Pihalla haukkuu 2 vihaista susikoiraa. Portin oikealla puolella on koppi, jossa on heinää, ja heidän päällä lekottelee kissa. Vetan dome Jaara Diilas. Tässä talossa olen syntynyt. Äiti lukee sanat paperista. Hän on kyllä opetellut ne etukäteen, mutta nyt ne on luettava paperista. Niin valtoihinsa tämä tilanne on hänet saanut. Siinä hän seisoo portin takana kuin pieni lapsuuden tyttö, ja maailma myllertää hänen sisällään. Kaipaus on ollut niin suuri, odotus niin polttava, ja nyt ne roihuavat hänessä, polttaen hänet lähtemättömästi siihen lapsuuskodin portin viereen. Pojat kahlitaan ja suljetaan koppeihinsa.
Sitten portti aukenee. Pihapiiri on tallattu mustaksi mullokseksi. Kärpäsiä on joka puolella. Aidan vierussuojissa on mullikoita ja pihalla juoksee pari porsasta. Talon takanurkalta tontin reunaan on vedetty aita. Sen taakse jää pieni haka. Aidan yli hamuaa turvallaan pihalle päin hevonen, tappupartaisen vanhan isännän ylpeys. Talo itse on ajan patinoima. Hopean harmaita ladutaan. Se näyttää suuremmalta kuin äidin 30-luvun pikkuruisissa valokuvissa. Pihapiiri on nyt niin pieni, ettei taloa tahdo saada mahtumaan kokonaan kameran silmään. Vasemmasta päädystä nousevat pinot tikkaat vintille, aivan kuin äidin albumin valokuvassa. Veranta on nyökällään pihalle päin. Äiti kiertää pihaa, katsoo ja katsoo. Hän on omassa maailmassaan. Mielessään hän yrittää kuumeisesti yhdistää entistä ja nykyistä. Sovittaa jäljellä olevia osasia todellisuuteen, joka on nyt kokonaan erilainen. Hän etsii entistä kotia. Se on siinä, eikä kuitenkaan ole. Aistit kieltäytyvät tarttumasta todellisuuteen, ja mielen on vaikea sopeutua ajatukseen, että 50 vuoden odotus on ollut. Odotus, kaipaus, juurilta repeämisen suru ovat tuoneet hänet tänne. Nyt ne sekoittuvat paluun ja perinnepääsyn riemuun, ja hetki järkyttää häntä niin, ettei sanoja ole. Äiti näyttää tempautuneen elävän ajattomaan valtavirtaan, jossa mennyt ja tuleva voivat kohtata ja sovittaa toisiaan. Historiaa ei voi muuttaa, eikä ajan pyörää kääntää, mutta ehkä tämä pyhiinvaellusretki auttaa saamaan kauan hyväksyn tapahtumiin. Sisällä tunnemyrsky vain kasvaa. Ensin keittiö, sitten olohuone, sitten kamari. Kyyneleet tulivat nyt aaltoiltaan. Äiti tapailee muistella lappuaan. Tässä huoneessa olen syntynyt. Tunnelma on epätodellinen. Tässä samassa huoneessa, lähes 63 vuotta sitten, kenelläkään ei ole sanoa. Äiti silittää oven pientä. Kyyneleitä tulee odotettua. Ei katkeruuden eikä ilon, vaan todeksi tulemisen ja täyttymyksen kyyneleitä. Elämän kyyneleitä. Huoneessa on hämärää. Ulkoa tulleena ei tahdo erottaa, mitä siellä on. Eikä toisten asumuksia oikein osaa katsoakaan. Aikakin rientää. Vastahakoisesti äiti lähtee ulos. Jelotetaan kuvia ja hetken päästä astellaan isännän jäljessä kohti majapaikkaa. Äiti kääntyy katsomaan taakse. Hän olisi halunnut näyttää vanhoja kuviaan isäntäväelle, mutta ne olivat lähtökiireessä jääneet matkalaukkuu. Mielessään hän päättää tulla seuraavana päivänä takaisin. Iltapala isäntäväen kanssa oli jo runsas, ja seuraavana päivänä käytiin kävellen katsomassa entisiä paikkoja. Kalliosaarta, linnaa, entistä koulutietä ja koulua, hautausmaata, jossa vanhin veli muiden kaatuneiden rinnalla lepää Normen alla. Ja käytiin näyttämässä ne 30-luvun kuvat talon vanhalle Schmännelle. Paluumatka koti-Suomeen sujui rauhallisissa merkeissä. Useimmat matkalaiset olivat saaneet matkalta sen, mitä olivat lähteneet hakemaan. Monille se tuntui riittävän. Äiti haluaisi tehdä retkensä uudelleen, valmiimpana. Ehkä ensi kesänä. Kutsu Chajulle kotimökkiin on voimassa.